tilanteessa on mahdollista. Ja siitä aukeaa Björkqvistille paikka. Vähän tulee vielä puolustuksen mailaa Peltomäeltä väliin. Sen verran, että aivan kunnolla ei Björkqvist laukausta saa aikaiseksi. Sitten levitys, ja nyt on Petteri Tiivola, siinä on seuraava paikka, ja siellä on kiekko maalissa. Kainalosta kutittelee, ja näin se Kärppä vain iskee. Kanveesista takaisin ylös maalin tekijänä, Petteri Tiivola. Joo, erittäin hyvä kääntö, siinä oli vaan Kivistö, kun pisti syöttökone Kivistö tuonne pitkän ristisyöttöön, ja Tiivola kääntyi heti tuolta, kun näki, että aika on Kivistöllä, kääntyi heti tuonne kaistalle. Pikkainen täyttövirhe ehkä siinä oli Jukureilla ja pääsi aika vapaasti laidasta sisään. Mutta ehkä just nää parhaana päivänä nääkin ottaisi Tuohimaa sitten kiinni. Hyvä pointtia ja hyvä kuittia. Mitä se alkoi päätä asioita? Sun täytyy ehkä tänään vastata tähän haasteeseen. Tanssimies heittää ja Rundblad heittää ja kiekko poukkoilee tarkkana pienen kimmokkeen kautta. Ja siihen ei Tuohimaa yllä. 2-0, 17-29 pelattu maalin tekijänä Cody König. Joo, hyvin kunnikki tuli sen oman puolustavan pelaan etupuolessa, saa mailan auki siitä ja Rundblad ampuu tuommoisen jääkudin ja aika tarkan ohjauksen teki sitten. Pikkusen vaihto kiekon suuntaan, eihän tolpa juuren sisään. Onks tää nyt se klassinen toimita kiekko? Tää on se ja tosta kato ykkösellä. Se lähtee ykkösellä heti ja kuten huomaa, kunnikki on siellä pitävän pelaan etupuolella. Saa sen suojattua tätä mailaansa näin. Saa suojattua mailaansa, tossa ei pääse siihen puolustaja kiinni ja selkeen. Pikku tippi siitä ja ei voi Tuohimaa tälle maalle yhtään mitään. Et ei näe tuota osumaa ja ei pysty reagoimaan niin nopea kiekon suunnanmuutos, että sille ei voi Tuohimaa mitään, mutta hyvin rakennettu Kärppien toimesta. Reiden illan toinen ylivoima. Patrik Puistola. Puistola käyttää päädyssä ja saa kiekkoa takaisin. Siitä seuraava kääntö, loistava ohjuri ja lapa väliin, tasan 1-1 maalin tekijänä Daniel Mäkiaho. 2-1. Ja tää on sama mitä Kärpät on tänä vuonna paljon harrastanut tuohon, mistä tämän illan sankari Kukkosen Lassekin teki maaleja. Tuohon lapa jäähän ja siihen kovaa kutia. Hienosti Mäkinen ohjaa sen tuonne. Mäkiä ohjaa tuon takatolpan juureen ja sen eikä oikein meneen nääkään sitä ohjausta kunnolla. Tuossa on vähän maskia edessä ja sieltä se tulee sitten tuonne takakulmaan. Erittäin, onko sinä Mäkinen vai kuka sinä tekee, kun katsotaan sen maskin. Kovasik tekee tuon maskin. Lyöttöä. Puistolla nyt yrittää puolen vaihtoa, mutta siinä on aktiivinen Kärppien alivoima nelikko. Ja nyt olisi jo purkupaikka, mutta Topi Niemelä ei onnistu. Puistolla pelaa vielä paikan ja siinä maalin kulmalta. Kovasik tulee ja Mäkiaho tulee. Toine. Ja tasan 2-2. Siinä on ensin Mihal Kovasik ja sitten tulee Mäkiaho paikalle. Ja tasan numeroissa mennään. Jukureiden ylivoima pyyhkäisee tällä hetkellä Kärppien yli. Mäkiaho, toinen maali. Joo. Kovasikilla siinä oli paikka pistää, ehkä vähän tyhjiä lähtenä namuttelee, mutta hyvin oli merillä ja siinä erittäin hyvin mukana pysyviä siinä harhautuksessa. Ja toi ei paljon tuo alivoima tarvi. Yksi mies kaatuu sieltä vähän, selkeen toi poikittaisyyttö aukeaa, selkeen se alkaa niinku se korttitalo vähän niinku lahoo siitä. Batman. Nyt tulee vähän huolimaton suoritus ja siihen pääsee saman tien Emanuelsson. Aaltonen kamppailu ja Emanuelsson laukoo! 3-2! Nyt ottaa sitten ruotsalainen aalari päälle ja ottaa työvoiton. Petter Emanuelsson ja Kärpät jälleen maalin edellä. 13.32 pelattu ottelun toista erää. Joo, siinä oli Aaltonen erittäin puhkyinen, käynyt hyökkäyspäähän, vetäsi jo yllä kahta vastaan hyökkäys, käynyt taklaansa ja luistellut omaan päähän. Sitten vähän huono syöttö siinä omalta pelaajalta Aaltoselle. Mistä ehkä pikkusen noita palautettakin ja sitten jäi tuon takapuolelle. Ei voinut mitenkään voittaa Emmanuelsson tuota kamppailussa. Oli Emmanuelsson paremmalla puolella tuossa noin. Suomessa tappion ja sai muuten finaalissamme ruotsalaispelaajista toiseksi eniten jopa jää aikaa. Jurmo. Nyt on Aaltosen pyssy vapaana ja sinne paukkuu! On se hurja laukaus! Kaukaa tulee suoraan tarjoilusta ja tästä puhuttiin toisessa erässä. 5-10 pelattu, 3-3 maalin tekijänä Juha-Matti Aaltonen. Joo, ja malttaa laukasta, niin kyllä siellä ihan löytyy ruutia sieltäkin. Ja sitten toi aika kuvaava toi Jormakkaan sitten toi erätäkö haastattelu, missä Jormakka sanoi, vaati heiltä maalia, koska omissa siinä soi. Toi se Emanuelssonin maali, siinä tuli heidän ketjua vastaan, niin taas perä sen perä, että tuo joukkue tarvii tehoja myös heiltä. Ja vastasivat siihen huutoon, mitä Jormakka siinä pyysi. Emanuelsson, Kunik on tuossa neljön keskustassa. Tiivola,
Koivunen jälleen ohjaus ja menee, meneekö omista luistimista? Menee sieltä maalin edustalta, taitaa olla Jabranski, jonka jaloista menee. Kova käänty ja Kärpät johtaa 4-3. Maalintekijä Ville Koivunen. Mutta tää tässä puolenvaihdossa, kun päästä pystyy puolenvaihdon ottaa, niin siinä saman tien maalia kohti. Silloin toi puolustavan nelikon, ne kaverit ei kerke omalle paikalle, tai ainakin kiireessä joutuu sen tekemään. Kun Koivula tekee tosi nopeen tuon siirron tässä näin puolenvaihdon jälkeen, niin saman tien sinne niin maalille. Ja jos ei kuitenkin siihen päässyt väliin, taas mennä omista.